Hei, nyt voisi vähän katsoa, että miten niitä biittejä voi lähteä rakentamaan. Ja meillä, vaikka sitä voisi ajatella, että meillä on vaan 5 eri soundia, ja se saattaa tuntua vähältä, mutta nämä kausulaattorin kaikissa soundeissa, niissä on aika paljon informaatiota, jonka takia, jos niitä kaikkia 5 soittaa hirveästi koko ajan sinne, niin sit voi tulla vähän rauhattoman kuulonen. Esimerkiksi tässä nyt on tällainen. Niin siellä helposti on sitten jo tapahtumassa niin paljon, ettei sitä oikein pysty seuraamaan kaikkea, mitä siellä tapahtuu. Joten mun mielestä yleensä hyvä tapa, kun lähtee tekemään uutta biittiä, niin on painaa tuolta aurinkovalikosta ja Clear All, jolloin se poistaa kaiken, mitä siellä on aikaisemmin tässä biitissä ollut. Eli nyt kun painetaan playtä, niin sieltä ei kuulu enää mitään. Ja esimerkiksi jos lähtee jostain demobiitistä tekemään uutta, niin toi on ihan kätevä tyhjentää se demobiitti täältä alta pois ensin, niin sitten on helpompi lähteä tekemään omaa hommaa. Ja usein kun lähtee tekemään tällaista biittiä, niin ensin on hyvä laittaa sinne rummut alle, etenkin tässä kausilaattorissa, koska ne rummut on aina oikeassa tempossa ja oikeassa taimissa, niin niiden päälle on sen jälkeen helppo soittaa sitten muut, koska sitten saa siitä taimista paremmin kiinni. Niin soitetaan sinne vaikka rumpubiitti ensin. Noin. Meillä on siellä rumpubiitti. Ja sitten voisi miettiä jotkut soinnut. Ja mulla on nyt täällä asetusvalikoista, mä oon laittanut tämän Note Gridin päälle, mikä helpottaa, koska nyt mä näen tästä myös, että missä kohtaa ne soinnut vaihtuu tässä ruudulla. Näin. Ja noita sointuja kun laittaa, niin voi olla hyvä tehdä silleen, että ei painele niitä hirveän paljon tänne näin, vaan että ottaa sieltä jonkun ja pitää sitä vähän aikaa pohjassa ja sit vaihtaa tälleen rauhallisesti, niin sit se luo sellaista hyvää pohjaa siihen biisiin. Painetaan taas rekki päälle ja rekki kun painaa päälle näin, niin se tosiaan nyt se odottaa, että koska mä painan tätä ruutua ja se lähtee automaattisesti siitä nauhoittamaan. Eli nyt kun se rekki on päällä, niin nyt me saatiin sinne sointupohja alle. Noin. Ja sitten seuraavaksi voisi laittaa basson. Etenkin tällaisessa hip-hop- ja R&B-tyyppisessä musassa basso on oikeastaan melkein tärkein soitin rumpujen jälkeen. Ja basso on oikeastaan etenkin tällaisessa musassa ehkä enemmän rytmi kuin melodiasoitin. Eli pikemminkin kuin se, että kuinka paljon se liikkuu täällä tälleen, niin melkein tärkeämpää on se, että siinä on jämpti rytmi. Ja silloin se itse melodia voi olla tosi simppelikin, ihan vaan joku vaikka tollanenkin riittää. Otetaan tuosta vähän lyhyempi luuppi tuolle bassolle. Ja laitan rekki valmiiksi päälle. Ja nyt kun mä painan tänne, niin se alkaa taas nauhoittaa. Noin. Okei, nyt meillä on siellä basso. Ja sitten sinne voi soittaa vielä soittaa joku melodia sinne. Katsotaan. Näissä melodiassa sitten voi olla myös hyvä, että laittaa vaan, ei paina rekkiä päälle, vaan laittaa tämän vaan päälle. Niin sitten siihen voi vähän fiilistellä ja jammailla. Ja hakea sitä ideaa, ettei tarvitse suoraan lähteä äänittämään. Ja toki aina pitää muistaa, että kaikki tällaiset ohjeet, niin nämä on tehty rikottaviksi. Eli vaikka mä kuinka sanoin, että kannattaa tehdä näin, niin iso osa maailman parhaasta musiikista on tehty silleen, että tekijät on tehnyt just päinvastoin, kun on ohjeistettu ja rikkonut kaikkia sääntöjä. Ja sillä tavalla on tullut parasta musaa, mitä meillä on.
Eikä kuin levylle.